se purjalta tuntuu perseen jälkeen. Iso ongelma asuntopulaan ja asunnottomuuden hoitoon löytyy kaavoituksesta. Juha, sulla on varmaan meistä paras käsitys kaavoitustilanteesta Helsingissä ja sen aiheuttamista ongelmista. Kyllähän pääkaupunkiseudulla kaavoitetaan tontteja, mutta tämä markkinoissa yleensä on niin, että uusilla alueilla lähdetään siitä, että ensiksi tuotetaan nämä haparat, sen jälkeen tämä kohtuuhintaista sosiaalista vuokra-asuntotuotantoa, niin siihen tämä aika usein näyttää sitten ilmestyvä. Mutta vielä suurempi ongelma on se, että niin on pääkaupunkiseudun ulkopuoliset Helsingin seudun kunnat on vetänyt täysin passiivista linjaa tässä vuokra-asuntotuotannossa, ja se luo sitten painetta, mitä me pääkaupunkiseudulla. Kyllähän me pääkaupunkiseudulla sovitaan siitä, että mikä määrä on sosiaalista asuntotuotantoa ja miten sitä toteutetaan vuosittain, ja sitä toki seurataan. Nyt ehkä tässä on niinku pakko myöskin sit sanoa se, että et niinku sosiaalinen asuntotuotanto voi olla mitä tahansa. Siis niinku vanhusten asumisesta opiskelija-asumiseen. Ja sit niinku, jos me ajatellaan nyt vaikka niinku tällaisia yleishyödyllisiäkin toimijoita, niin sit jos niinku lähtökohtana on se, että sun pitää olla luottotiedot kunnossa, sun pitää olla niinku, ei saa olla häätöä ja kaikenlaista tällaista, niin ei se nyt sitten ole ehkä ihan sen tyyppistä asumista kuitenkaan, vaikka se olisikin edullista ja yleishyödyllisesti tuotettua, johon tämä meidän asiakaskunta nyt sitten niin kuin ikään kuin automaattisesti pystyisi sijoittumaan. Etenkin jos saattaa olla alla häntökaupungin vuokrataso. Etenkin. Ja sitten niin kuin tavallaan se, että jos siellä on jonossa, niin kuin otetaan, en puhu, haluan puhua nyt kaupungin vuokra-asunnoista, mutta että jos vaikka jollekin yleishyödylliselle toimijalle on niin kuin jonoa, joka tulee ovista ja ikkunoista sisään, niin tuskin sinne ensimmäisenä valitaan sellaista, jolla on taustalla häätö ja vuokrarästit ja jotain muuta tällaista. Et sehän tavallaan niin on tässä ehkä se niin kuin ongelmatiikka. Et miten me saadaan tämä homma rullaamaan niin, että sinne sosiaaliseen asuntotuotantoon pääsee myös niitä ihmisiä, joilla sitten on todella siis se on totta, että siis näitä rakentajia, jotka ovat kiinnostuneet yleishyödyllisestä rakentamista, on vähän. Mutta kun niitä kuitenkin joitakin on. Ja vieläpä sellaisia sitten toimijoita, jotka pystyvät rakentamaan sosiaalista, siis hyvän yhteisöllisen tuen tälle asumiselle. Miksi ei edistetä tämän kaltaista niin kuin kaavoituspolitiikkaa? Jos mennään sitten ihan näihin lyhytaikaisen asumisen kustannuksiin, nehän on korkeammat kuin pitkäaikaisen ja se on varmaan puolittain luonnollakin. Mitenkä sitten Laura Räty, että kustannuserät saataisiin paremmin hallintaan? Kustannuksista sen verran, että tässä tapauksessa tämä majoituspalveluliikkeiden käyttäminen on ongelma. Eli siis niin kuin se, että et nämä ei ole luonnolliseen vuokrasopimukseen perustuvia, vaan että toki niin kuin tämän ikään kuin bisneksen luonteen niin, että toimitaan majoituspalvelulain alla, mutta että meille tämä huoneenvuokra laki ja siihen liittyvä vuokrasopimus ja sitten asumistuki ja ihmisen oma vastuu myöskin, niin on kyllä myös kustannuksia niin kuin hillitsevä tekijä. Et se on yksi aika tärkeä asia. Mutta sitten myönnän ja sanon heti niin kuin selkeästi, että jos meillä on selkeästi niin kuin kriisiasuminen, joka on oikeasti lyhytaikaista, niin silloin varmasti on perusteltua käyttää tämän tyyppistä toimintaa, jossa niin kuin ollaan todella väliaikaisesti jossain, jossa katto pitää saada pään päälle tosi nopeasti. Ja siinä ei tehdä mitään vuokrasopimuksia tai mitään muutakaan, vaan että ostetaan vähän niin kuin majoituspalveluna tietty aika. Ja se on ihan ok. Mutta että semmoinen kriisiasuminen, joka kestää yli vuoden ja jossa on niin kuin tilanne se, että ei oikein tiedetä, että mitä sen jälkeen tulee, kun ei ole mitään kunnollista polkua, niin se ei kyllä oikein niin kuin sovellu tämän tyyppinen toiminta sitten taas siihen. Ja se vaikuttaa kyllä näihin euroihin aika paljon. Et tässä on niin kuin monta asiaa, millä tavalla tätä kustannusta niin kuin voi ja pitää hillitä. Tämä päätöksenteon keskittäminen on yksi asia, sitten se, että yhtenäiset kriteerit on yksi asia, mutta sitten myös se, että näiden asumisten kestoa pitää pystyä vähentämään. Mä olen ehkä vähän huolissani siitä, että nyt kun ollaan kauhistettu näistä niin kuin
summista, mitä esimerkiksi Forenomille maksetaan, niin sitten sitä ruvetaan karsimaan. Ja sitten ei ehkä mietitä, että mitä niille ihmisille tapahtuu. Et se on niinku tavallaan väärä suunta. Et meidän pitäisi olla silloin niinku sitä korvaavaa palvelua niinku kaupungin suunnalta tarjota. Et esimerkiksi kaupungin omaa hätämajoitusta. Ja sitähän on nyt, kesältä on tullut hyviä uutisia niinku siitäkin suunnalta. Sen siitä sä voisit kertoa. Ja sitten myös, että tämmöistä pitkäaikaista tukiasumista tuettaisiin. Tavallaan ei karsita sitä niinku Forenomin tuottamaa palvelua ja sitten on yhtäkkiä ihmisiä, niin kuin, että tavallaan että se ongelma ei ratkea mihinkään. Ajatus siitä, että kaupunki voisi ikään kuin ulkoistaa vastuun jollekin yksityiselle yritykselle siitä, että onko kriisiasumiseen liittyvä hinta jonkun yksityisen majoituspalveluyrityksen ikään kuin syy vai ei, niin sehän on niin kuin täyttä roskaa, että eihän se niin kuin oikeasti näin ole. Että meillä on markkina, jossa ihmiset myyvät erilaisia palveluita ja sitten meillä on kaupunki, joka tehtävänä on järjestää palveluita ja se on niin kuin meidän kyvyttömyyttä hoitaa asia, jos meidän pitää ratkaista se sillä tavalla, että se on kallista tai huonoa tai jotain muuta. Mun mielestä tässä ei ole kyse niin kuin mistään sellaisesta vastakkainasettelusta. Tässä on kyse ihan niin kuin normaalista palveluiden myymisestä ja palveluiden ostamisesta. Meidän pitää katsoa se nykyistä tarkemmin oikeasti, että mikä on se segmentti, jolla me halutaan ostaa tällaista palvelua. Mä väitän, että voi olla, että lopputulos on se, että me edelleenkin halutaan ostaa sitä palvelua. Mutta sen pitää olla paljon niin kuin tarkemmin rajattua, paljon selkeämmin kohdennettua ja paljon selkeämmin se jatkopolku mietittynä. Eikä niin kuin tämä, että Forenom on ikään kuin saanut tästä leiman itsellensä, niin siis kysehän on vaan siitä, että yksi myy palveluita ja toiset ostaa. Mutta sitten pitää olla niin kuin käsitys siitä, että mitä ostetaan ja miksi. Mutta sitten tässä Johannes Kangas heitti tämmöisen kysymyksen siitä asumisen aikaisesta tuesta. Tämä on varmaan yksi ihan selkeä ongelma, josta mun pitää ottaa aika vahvasti koppi. Kyllä asumisen aikainen tuki kuuluu sille, joka sen ihmisen sinne asuntoon sijoittaa. Eli tässä tapauksessa kaupungille. Meidän tehtävä on miettiä se jatkopolku ja siinä meillä on ollut selkeä haaste. Millä tavalla me tarjotaan, onko se sitten ostamalla? Mehän tarjotaan paljon erilaisia palveluita ostamalla. Vai omana toimintana se asumisen aikainen tuki, joka johtaa sitten siihen, että ihminen tai perhe pääsee johonkin niin kuin jatkossa. Ja se on kyllä selkeästi meidän asia miettiä. Asunnottomuus on vielä suurempi kustannus kuin asumisen järjestäminen. Mm-hmm.